ole. No joo, vedä! Rupeaa janottamaan. Saa! Sitten vähän kaukana sitten. Riittäisköhän nar... En tiedä, se voi olla, että se kiristyy vasta pakalta, että se on aivan uusi. Tuosta vierestä ottamaan. Tää valuttaa, kato koko ajan. Pitäis olla pala mönkkäriin. Ei, kun mä oon tässä näin, se riittää.
Onneksi on täyskasko, jos myörii ympäri. Me pitää varmaan vähän vedättää. Kyllä tää vähän vedättää vaikka. Joo. Tässä on tehty.
Ei riitä nekään. Saadaanko tuo rasti? Se on siinä. Saa näin tehdä. Nyt kun vain päästään pois täältä. En mä tiedä. Onkohan tuossa yhtä syvä? Ei muuten muuta kuin ei oo vaihtosuoratinta eikä öljyjä joukossa. Itse pitää pinnalla ikoon. Kuikahan tekis? Tässä on kyllä lippusiimaa tähän asti. On mulla tuolla autossa. Heitä kaikki irtain pois. Pastelet noin tiiäkö. Markku! No. Tai ei ne kahluuhousukkaat kyllä riitä, jos tuossa 2 metriä syvää on. Oikeesti. Kuinkahan se sais ton etupään pidettyä pinnalla? Kato, jos mä annan täältä vinssin naruja. Sä vedät ja mä annan happia, että pysyy keula ilmas koko ajan. Se on pakko kokea. Kato, vedät tästä keula tuonne rannalle ja mä annan happia sitten. Kato, että pysyy etupää. Se ei kyllä paljon varmaan tarttisi, kun sä kärsit käsiskistä, kato nyt vetää. Niin, sitä mä niinku ajattelin, että... Siitä nyt kato rantaa myöden. Niin, sitä mä niinku ajattelin. Lusko nyt päälle. Oh! Odotas, mä menen tuohon mönkijäselle. Koita kiskua, mitä tapahtuu. Hei, odota! Piirrä kato kirjällä, niin mä vähän vedän pakkia, niin jos tää... Nyt kato, vedä! Joo, nyt! Vedä! Joo, juuri näin. Vielä vaan. Odota, mä otan pakilla. Pidä kirjalla taas. Tämähän kellu. No joo. Mee tuonnempaa vetämään. Mä annan narua lisää. Whoa!
oli vähän liian syvää ehkä. Ehkä jo! Haetaanko se toinenkin? Vai? Jaa, siellä oli nuoria justi tuota tavaraa jo. Niin. Mä rupesin kuuntelemaan siinä, kun se tyhjä käy lähtöä. Mä ajattelin, että mä puhallan ensin. Mä aina kattoo sitä. Pitää tuo takaluossi nyt tyhjä panna tyhjä. Täällä on sentä tyhjä. Meinaatko yrittää vauhdilla? Oon mä vähän varmistan täällä. Olla kun päästä vaan. Tää tulee. Sitten mä vähän otan vetoon siitä hiljaa.
Ota naru irti hetkeksi, niin... Vittu rupes hirvittämään, että kestääkö se naru tuosta. Se voi oli ihan juontaa kaasua. Tässä on tauko kaasu vielä, kun pidetään tähän pieni breikki. Mitä kello muuta, onko meillä vielä kuinka ajoaika? Se vain loppuu nimittäin pian nopi. Pari tuntia. Pieni hiukurpi ja mä ajattelin, että mieluummin nyt kyllä. Laittaa. Tää on niinku vähän pooria tehnyt tänne. Joo. Ei moottorijarru on riittävästi. Se on aika hyvän näköinen mönkiä näin katsottuna, kun sulla kauko ajetaan. Meneekö sä vähän ohjaamaan? Jarru päälle! Ei oo paljon vaihtoehtoja. Sitä pitää vähän kevyesti kato. Se jauhottaa siihen. Saatko se sarvia suoraan? Sen mitä saa. Ja nyt sitten kylmästi vähän sitä. Pumpaten vähän sillä lavalla. Joo. Juuri niin. Vielä vaan. Anna. Nyt. Pumppa. Joo. Hyvä. Joo, mä kävelen vielä. Ei saa kyllä pidettyä enää Pökkää, saako se pökättyä sieltä pyörää tuohon kolohon sivusta? Täältä ei saa vedettyä mitään, pökkää sieltä. Se ottakö vaan mulahtaa sinne. Pökkää.
Joo. Joo, ja rupes. Se on pojan käynyt uimaa. Oi vittu.